Oikein mahtavaa ja täydellistä päivää teille kaikille katselijoille. Se olisi taas Suvereeni pelaa täällä ja tänään me vietetään aika paljon aikaa täällä Rämäpää-osiossa. Niin kuin luitte otsikosta, mä esittelen teille kaikki mun skinit. Sit jokaiselta Rämäpäältä mun lempiskini myöskin. Että mulla on Shellylle perus Shelly, sitten ryöväri Shelly, sitten tää on niinku klassinen Shelly ja Squad Booster Shelly. Ja näistä mun lemppari on Squad Booster Shelly ilman muuta. Ilmanen asu kyseessä kun on. Nitalle löytyy perusnita, bandanita ja nallekarkkinita. Näistä nallekarkkinita. Ja me tullaan aika nopeasti esittelemään nää. Multa löytyy tää niinkun Brokki. Sitten meillä on tyylikäs Brokki. Tai tyylikuningas vai mikä tää onkaan. Ja sitten Peachy Brokki, Boombox Brokki ja tää OG Brokki, niinku ihan OG Brokki. Sitten löytyy toinen OG Brokki, sit vielä tämmönen vampyyri Brokki tai zombie Brokki. Ja näistä mun lempari on tää. Ja sitten tulee El Primo. Oho, El Primo skinähän vähän näitten. Eli perus El Primo, Rujo Primo, sitten on tää El Atomico. Ja sitten on tää on vampyyri. Ja näistä mun lempari on El Atomico. Sitten seuraavana Barley. Sille löytyy kultainen Barley, velho Barley, punainen velho Barley, sitten tää satujen ritari Barley. Ja näistä satujen ritari Barley. Sitten Poco Loco, jolle mulla löytyy tää, mikä tää on, Desperado Bogo, joka on kyllä hieno asu. Sitten Rosa, Sirkka Rosa, sitten Sisille löytyy kesätsisi, punainen lohikäärmetsisi ja nukketsisi. Ja näistä mun lemppari on kesätsisi. Sitten Dynamite, sillä mulla löytyy tää, ootas nyt, Robomaikki, joka on legendaarinen asu. Ei hätää, mä en oo ostanut legendaarista asua 300 gilmaasolta ilmaiseksi. Sitten tää on myyttinen skini. Ja tää oli 39 genillä. Sitten tän sai joululahjaksi niin kuin vissiin 2019 vai 2020 jouluna. Sitten tää oli viime videosta tää Ruusu Dynamite vai mikä tää on. Ja mun mielestä tää homeinen Dynamite on ehkä tän hetken. Tai sitten ehkä kuitenkin Robomaikki. Sitten löytyy Mikki, jolle multa löytyy kiviraputikki. Mun oli tarkoitus katsoa niin, että te näette vaan defaultin, mutta joskus saattaa katsoa. Niin, multa löytyy 8-bittinen klassinen 8-bitti, joka on kyllä hieno, mutta näistä paljon hienompi. Antivirus 8-bitti. Antivirus 8-bitti. Oi että. Siis mä ostin tän pizza-eventistä ja mikä löytö. Siis tää on niin jotenkin tyylikäs skini. Sitten Rico, jolle mulla löytyy Rico Jetti. OG-skini, tän sai 2019 jouluna. Daryl, sille mulla löytyy Ding Sung Daryl.
Maskotti Daryl, Megaboxi Daryl. Sitten löytyy toi Omega Boxi. Sitten oliks tää joku Pop Up Daryl. Ja aika vähän enää puuttuu 2 eeppistä skiniä Darylille, että mulla on melko täydellinen kokoelma. Näistä mun lemppari on ehkä kumminkin Omega Lipas Daryl näistä. Sitten seuraavaksi Penny, jolla mulla ei löydy mitään. Sitten Karla, jolla mulla on tää karjuratsastaja Karl. Ja sitten Leonardo Garli ja Hiisi Karl. Ja näistä mun lemppari on tämä karjuratsastaja Karli. Sitten Jackille ei oo mitään. Sitten Gassi. Siinä mulla löytyy Partiokas. Sitten Bow. Day and night cannot dwell together. Oli, joo. Ja sieltä sitten MC. Ja mulla löytyy mikä tää on, joku entinen opiskelija MC. Ja sit löytyy Demoni MC, joka on kyllä näistä hienoin. Siis oikeesti. Seuraava Stu, jolla mun löytyy tää Superstaras Stu. Ihan hieno, mutta joo. Piper Pinkki versio ei oo oma, mutta oma lemppari, mutta ostin. Sitten Lomapam ja Osakepami, ja näistä niin Osakepam ilman muuta. Koska joo, siis Ujumbe. Sitä on oikeesti siisti. Sitten seuraavaksi Frankki, jolla mulla löytyy tää on aika halpaskin. Päivänvarjo Frankki. Ihan hieno, tai niinku sellainen. Bibi, sillä mulla löytyy tältä, mä en muista. Joku Bibi. Urkumi Bibi ja näistä Burgumi Bibi. Sitten Bea. Bealtakin te näette, elikkä Leppäkerttu B ja perus B. Ihan hieno. Mitä? Nanille multa löytyy Retro Nani ja mun mielestä aika söpöni skini. Retro, eiku Säly Nani, joku tämmönen. Ihan hieno. Edgarille löytyy lännen nopein Edgar ja sitten mustarastas Edgar. Näistä lännen nopein Edgar. Open for business! Riffille ei mitään. Ja Bonnille löytyy yksi sarjista Bonnia ja jalkapallobonni. Mä otan jalkapallobonin siis. Joo. Sitten Geille, siinä mulla löytyy pähkinänsärkiä Geille. Ihan hieno. Sitten tää on Random Stardropista saatu. Tämmönen mun mielestä paljon hienompi asu. Tämmönen hauska. Sitten ja tän videon, mä oon varmaan onko tän niin keskivaiheella tai jotain tällaista, niin mä näytän teille uuden skinin aivan kohta, jonka mä ostin juuri eilen. Niin löytyy niinkun, tää taitaa olla niinkun, tää on aika hauska skini. Sitten tää on niinku demoni, demoni Colette, mutta tää on hieno. Belle, I'm shoulder to the holder. Löytyy, Gotta get a hot start. Nimeä, mutta tämmönen tosi hieno. Sitten Look at the wings go. Sitten mun lemppari, tai niinku tässä, So tää ei oo uusin rubbish. ostos, mutta I smell rubbish. tämä, siis Ujuma,
Tää on oikeesti tosi siisti skini. Siis tää näytti ihan joltain animaidolta versiolta, ja tätä on. Että tää on kyllä hyvä asu. Sit seuraavaksi Look at the Lola, jolla mulla löytyy vaan tämmönen Lola, ihan hieno. Sitten Time to show the kids how it's done. Sam. Sitten mulla on täältä tämmönen. Sitten Try my special candy. ei oo mitään Mandillä sieltä. Boom! That's how it's done. Niinku tää on Maisie, ei oo mitään Maisieläkään. Full speed, all Sitten on tää directions. joku perus, onkohan tää nyt Hänkki. Sitten Mörrille löytyy tämmönen tosi hieno skini. Mä taisin saada tän aika vasta-ikää. Tää on kyllä oikeesti aika siisti asu. Sitten löytyy Larry Lorry. You will pay for your insubordination. Ja tää on kun Nintendo Switch konsanaan. Näyttää ihan Nintendo Switchiltä. Sitten I'm here to Angelo. slay. Get out of my way. Rocking the bougie bayou aesthetic. Tämä joku perus Angelo. Why the Sitten long face? Oh, that's Pörle. me. Miten tää nyt lausutaankaan? Musta hevonen. Sitten Roll for initiative. Seidille Let's go. löytyy- You clearly ei forgot to Seidille, read kun subsection Minialle 37 of tämmönen. Rule 749. Loser. Sitten Mortis. free my Sille mulla löytyy aika hienoja skinejä. Ensin Hattumortis, sit Lurius ja sit Kesämortis vai Rantamortis. Sit Gaalamortis ja näistä tää on eeppinen skini löytyy. Sai vissiin alennuksessa. Niin mä olin, että ostetaan tää. Sitten Tara. Hänelle mulla löytyy, onks tää nyt niinku Sitara? Tara. Joo kai. Sitten kenelle ei oo mitään. Max energy! Turbo time! Turn it to max! Sitten Hermes-maxi ja sitten tää on niinku Leopardi-maxi. Ja näistä mun lemppari on ehkä Max to the Hermes, max! koska tää on kultainen. Sitten Mr. B:lle löytyy täältä Agentti B. Sitten tämmönen, tää on niinku tämmönen aika hieno asu. Ilman muuta se. Sitten Sproutille löytyy Kesäsproutti. Tää on niinku mutta Byron. At your Byron on peril. mulla jäänyt katsomatta, elikkä tää on niinku tämmönen, miten mä sanon, Have a free perus taste Byron ja sit of tää. doom. Ihan hieno. Sweet. Sille löytyy tää on aika hieno. Peruna ja sit tämmönen. Niin mä kyllä sanon peruna Squeak. Tää on jotenkin siis, tää on tosi hieno. Sitten seuraavaksi Low. Ei oo mitään. Mä mietin tosi tarkkaan, että minkä asun mä otan. Ashin, joka näkyy aikaisemmin. Sitten tää on niinku tää Marsalkka Rausis. Tää on ihan hieno asu. Another day, another life saved. Tää Ready on for niinku aika duty. halpis asu. Sitten on, First aid kun mä ostin theory. ekan Brawl Passin koskaan, niin mä sain Splash down. nää joka ikiset värivariaatiot. Sitten mä, silloin kun oli tää Kotsil-eventti, mä sain punaisen sekä mustan. Demolition is my Ja mission. multa puuttuu, no nyt taas puuttuu aika paljon, mutta mä muistan, että mulla oli aikaisemmin vissiin unnokattamana vaan tämä ja sitten Bye Bye Butsi. Pitää ehkä nekin joskus unnokata. Mut näistä mun lemppari on ehkä punainen. is my Tää mission. Godzilla Rafsi, ei Rafsi kun Buts. Sitten seuraavaksi Fear Fang. the Fang. Ja mulla löytyy täältä Muste Wanna Fang fight the ja Fang? Kurpitsa Fang ja näistä kurpitsat. Otis. Sillä ei oo mitään, vaikka täällä on ehkä halpiskin mikä ruoste Otis vai mikä tää oli. Sitten Greylle tupaisi on perus Grey ja sitten
Vankila Gray. Musta se on vaan jotenkin hieno, vaikka halpis asu onkin. Ja sitten seuraavaksi päästään Arteeseen. Ja mä sain jonkun tämmösen, siis tää sain, mä en muista miten, mutta jotenkin sain ilmaiseksi tän. Sitten Willow, sille mulla löytyy tää demoniversio. Siis ihan hieno skini. You've been served! Dogille löytyy tämmönen Dogki. Doug! Ihan, ei kun tätä täällä joku Velociraptor tai joku tämmönen. Not so tough now, Mikolle are you, wise and high base? viiksikäs Mito tai mikä tää olikaan. Ihan hieno. Sitten Spike. Siellä mulla löytyy kaikki. Tai no ei siis kaikkia, mutta niinku että mulla löytyy näitä juttuja täällä. Sakura Spike, Naamari Spike ja sit joku joulukoriste. Kaikki tai joku tämmönen. Näissä mun lemppari on ehkä kuitenkin täällä vaikka joulu meni. Sitten Crow. Valkea Crow löytyy ja sitten tää on Kapteeni Crow. Ihan hieno asu. Musta tää on. Tässä on jotenkin siistiä. Sitten löytyy Dino Leoni ja sitten Kissa Leon tai Kujakissa Leoni. Mun ei pakko ostaa joku heti tästä suoraan. Ja niistä paras näistä on tämä näin. Ja mä unohdin muuten käydä ton Rocket Fuel Janetin Awesomeness! ainakin. Sorry, can't see you from here! Mutta mä oon sitten kaikki täältä. Rodri. Mä katon tästä äkkiä, että onko muita. Karla, Kasvit, Barley, Poco, El Primo. This is too easy! Coltia en oo käynyt. Eli Rockari Colt, sit Lainsoiton Coltti, Komea Coltti ja sitten toi Musta Enkeli Coltti, ihan sairaan siisti asu. Oliko sit El Primo? Ikona kävin, Darwin kävin, Bomba kävin, Stone kävin, Vivin kävin, Edgarin kävin, Bonnin kävin, Ashin kävin, Lolan kävin, Maisyin, Hankin, Angelon, Mortiksen, Nigglen, Taran, Butsin, toi Janetti, RT, Willow, Doug, Destination Pain! Please go conduct yourself! Sit Crown kävin, Leonin kävin, toi mä en saa nimeä toi Meg. Good to go. Sille löytyy tää on hieno tämmönen kuorias Meg. It's party time! Searchille löytyy It's party time! ja mun Greetings! I'm Surge ehkä Lightyear! hienoin skini kaikista, siis Surge Lightyear. Legendaarinen asu vieläpä. Ja sitten no vähin käy. Cortelius, ei mitään. Ja viimeisenä Kenji, jolla mulla oli Kenji. Siinä oli mun kaikki skinit, ainakin tietääkseni. Laittakaa kommentteihin, jos joku rämäpäin jää katsomatta, mutta ainakaan nopealla katsauksella ei jäänyt. Ja kiitti, että olitte katsomassa mun skinejä Bravelissa ja ei tässä muuta kuin ensi video ja siinä siis jälleen moi moi. No, moi kaikille.